769 Shichen itse. Joo, eli Aveline lähti vähän ilman mestarin lupaa niin tutkimaan tätä orjaoperaatiota. Welcome friends to a new life of freedom, productivity and peace. En usko. Here you will find no shackles, no whips. You will build your own community and by your labor together we will prosper. Tämä kuulostaa aivan liian hyvältä. Tietysti, mitäs jos temppeliritarit olisikin tässä pelissä hyviä? Ei varmaan. The Great Ball Court. Mikäs täällä on ympärillä? Majojen niinku... Majojen patsaita ja itse asiassa myöskin... Majojen temppeli. Myöskin päiväkirjan palanen. Tän äidin päiväkirjan palanen. Mitkä ovat mahdollisuudet? Ilmeisesti tää on jonkinlainen virtuaalinen. Virtuaalinen esitys niinku siitä, että mitä joku esi-isä on tehnyt, että mitä on tallentunut sen muistiin, mutta silti niinku. No. Mä sen kivasti liukumaan. Tuossa on niinku arkku ihan vieressä, niin vois sen kähveltää saman tien. No. Niin pystykö tää kiipeilemään? Tää pystyy. Aatelisneito ei pystynyt. Tää pystyy. Täytyy hypätä johonkin plätsistä sitten. Aveline, what a joy to see you here and share the bounty of our life with a new sister. But why have you come? Were you not free already? When I heard how wonderful the community is, I had to see for myself. Are the rumors true? Are you as happy as they say? Happier. Our homes are comfortable, food is good and plentiful. It's like Eden. Are you paid a good wage? We are allowed to live here and participate in the community, each of us helping in our own way. That's all the wage we need. So the community owns this land? Someday we might, once we earn out our contracts. They say the land is valuable, so it may take a long time. It will be worth it. And if you should wish to leave? It doesn't happen. No one would ever want that. No one has ever left. Shh! You shouldn't talk like that. No one here does. We're so full of happiness, we have no need of unpleasant thoughts.
or of those who would stir them. Aha. It really is so wonderful to vähän see you again. Kulttimaista toimintaa. Good day. It always is. Onnellisuus on pakollista. Eat, eat. There will be so much time for talking later. Mut et tää jakaa aika tehokkaasti ihmisten mielipiteitä. Hmm. There's no shortage of material here. Vähän tää tykkää puhuakaan itsekseen. Perhaps I can gather the tools by myself so I'm ready when the time comes. Loot 2 bells from the guards, okei. Okay. Mitähän mä olin sanomassa siitä keräilytehtävästä? Pitääkö me nyt tappaa vai? Tuossa on pommeja vaan. Tää on ihan sallittua paikkaa. Noin. Nyt meillä on aseita ja ollaan jo haettu pahennusta. Nähä se temppeli ritari menee tuolla. Deferrer. Okei. Näkyy. Kun alkaa porukkaa pomppimaan katoilla, niin sitten voi kyllä epäillä, että on assasiinitkee perässä. Katto töissä tässä vaan. Of course, you're correct. The company man is already displeased. Company if man. We had more people. More people? We've already exhausted the local labor supply. I brought workers from everywhere, as near as Cuba and as far as New Orleans. And in total secrecy, do you realize how complex and expensive that is? Mikä näette juoni tässä on? Be patient. Vasquez will soon be in place in New Orleans. He will succeed where Baptiste failed. Aha, Baptiste. Tämä on ilmeisesti täysin normaali.
tää meneekin vähän vaikeemmaksi. Kattelee sisäänpäin. No. Kukaan ei nähnyt yhtään mitään. Okei. Okay. Ehkä tässä jotkut kohtaukset olisi voinut vähän paremmin suunnitella. Here is the man I was mentioning earlier. What should we do with him? Aha. Educate him on the error of his ways. Kuulostaa niin paha entisellä. You didn't really think we'd let you violate your contract and run off with a head full of secrets, did you? Jaha. Tää. Avelinen hoitaa. Jää ruoskalla. Mikä ihme intiaanin jones tää. No, tytöllä on terä. Eikä tainnut olla ainakaan puhdas terä. Uh-oh. Oho, Indiana Jones terä. Sano, että tää on ihan hyvä idea. This could be hers. Viimeinen vihje. Niin nyt tästä löytyy tää. They cannot be trusted. Aha, aha. Citizen A is near. Let me help you uncover the truth. Tällä alueella jossain. Citizen E. E-kansalainen. E-target locate. Okei. Okay. Tuolla noin. Say goodbye.
G-kansalainen kuoli. Jonkinlainen kapinallinen ilmeisesti. I am sorry I am late to our meeting, senor. I had to dispatch guards to hunt down another escapee. Third one this week, is it not? I am having him held for you. I know you like to deal with these matters personally. Always so considerate. I am rather in the mood for hanging. Have you given any further thought to my suggestion? Of doctoring the worker's ale? Haven't you had bad luck with poison before? Perhaps you're right. Myrkky ei välttämättä ihan tehokas tai tarkka tapa. It's a fine, gentle work. I would prefer something that would not impair the worker's abilities. I suggest another festival, a suckling pig. Tell them they are closer than ever to earning their land. Of course, you're correct. The company man is already displeased. Company man. Saa toi on. Okei. Okay. Vasemmalle ja sitten eteenpäin vaan uraa pitkin. Tappaa, koska liikaa katsojia, silmännäkijöitä. Senote. Sitä sanaa en itse asiassa tiedä, mitähän se tarkoittaa. Senote. Tämä näyttää ihan siitä, että tästä pääsisi ylös. Tai sitten ei. Hei, sinun on näkymätön muuri. No hei. Tästä piti hypätä vaan yli. Noin. Ei ole ihan pyöristetty kaikkia kulmia tässä pelissä. Interessein otee. Okei, niin tässä pitää sukeltaa. Ja uida tästä läpi ennen kuin hukkuu. Pidään koko ajan pohjassa. Ja
aika tehokkaasti se ui kyllä täysissä vaatteissa. Mä aina välillä näen tässä pelissä, että ei ole ihan niin hyvää 3D-grafiikkaa kuin voisi olla. Että on vähän semmoista niinku, vielä niinku, että ei ole aivan kultastandardiin päästy. Että onkohan niinku, ne on ollut vaan niinku törkeä vähän aikaa tehdä taas tää peli. Koska siis nehän pahimmillaan julkaisi joka vuosi 10 vuotta sitten about suunnilleen. Niin noita pelejä. Assassin's Creed sarjan pelejä. Ouch. Se ei ollut kannattavaa. Uudestaan. No, luolissa voi olla vaarallista. Tää vaatii vaan enemmän vauhtia. Noin. Sitten tästä yli. Upsista. Ja sitten oli tää kuoppa. Haa. Mitinköhän tän nyt? Mä hyppäisin tuolla päätyseinään. Jes, arvasi. Kiipeilyks menee. Pääsimme tästä ilman, että nolosti kuolimme. Tää näyttää oikein jännältä. Kivat väritykset. Merirosvojen salainen aare tai jotain muuta sellaista. Tän kultadukaatteita vastaan. Aa, niin tästä täytyy päästä yli. Kivalta, mutta myöskin tappavalta pudotukselta. Jep. Onko se vaan vauhdilla tai tapuusti etsissä tosta? Tässä pitää sukeltaa. Jaha. Muita hauskoja hyppelytehtäviä. Sinne pitänyt mennä.
Se yritti antaa jonkun vinkin tuossa äsken toi peli, mutta... Okei, aloitetaan täältä. Rangaistuksen omaisesti. Tuosta boostia. Left stick A plus R. Left stick A plus R. Aa, siinä oli liani. Joo, mä oikein köynnöstä huomannut äsken. Checkpointteja. Ehkä ikävin kokemus, niin kuin mikä oli Assassin's Creed-peleissä, oli tosta Originsista, mikä oli muuten ihan hauska peli. Enemmän roolipelimäinen, mutta siinä oli loppu oli semmoista niin kuin parkouraamista ja sulla oli vaan tietty, oho, mitäs täällä tapahtui, vaan tietty yksi reitti, mitä piti mennä. Niin. Se oli vähän semmoinen bummer. Tuossa taitaa olla... Joo. Et se on niinku, että se oli avoin roolipeli, paitsi että loppu, mikä oli semmoista Assassin's Creed-leffaa tyyliin. Ylös pitäis päästä. Okei. Sitten sukelletaan. Löytyyhän se muinaisten tukikohta täältä sitten. Maijojen... Patsas, eli toi osoittaa sen taas, että maijat on ollut täällä, että ne on tietänyt tästä paikasta ja löytänyt tämän paikan luultavasti. Okei, mistä pääsee ylös? Arvasin, että tässä on muinaisten rauniot tulee olemaan niinku... Vielä aika huonokuntoiset rauniot kaiken lisäksi. Navigate through the caves, okei, täytyy varmaan... sukeltaa kohta lisää, eli jos ei täältä pääse ylös.
Tästä ei saa otetta. Mikä on sääli? Tässä on, tää on kuitenkin halajennu, mutta ei ota siitäkään otetta. Okei, tästä se sai. Nää just tämmösiä parkour-paikkoja. Nää muinaistenkin temppelit. Vai mitä nää nyt onkaan siis? Hyvät LED-valot, kun on vielä vuosimiljoonien jälkeen toiminnassa. Solve the puzzle in 2 minutes. En sano, että tää on... Lapsena tämmönen peli oli kyllä. Muistan, että on ollut. En välttämättä mikään ihmeellinen puzzle on, mutta... Tekemistä kuitenkin. No 2 minuuttia on sellainen... Menee aika tiukalla. Yksinkertainen fysiikkaputsle. Ei tää nyt ihan kato mitä... Menny sinne. Sinä meni alle 2 minuuttia. Kätävää. Mitäs seuraavaksi Rubikin kuutio? Find the artifact. Tuleekohan temppeliritarit seuraavaksi paikalle? Kiitos, että löysit artifaktin. En olisi muuten löytäneet sitä itse. Arvasi! How wonderfully useful you are. You remove those who would supersede me in rank. You find pieces of the prophecy disc, saving me the effort. If you weren't my enemy, I would take you for my friend. Our aims must not be so different for all the help you give me. Oma sotilas ampui. Ja vielä jaksaa sinemaattista taistelua. Tuo on kyllä paras salamurha ikinä. Tässä näin. Mutta tää on panttivangis ja... Escape through mines. Joo, ei voitu jutella ton kanssa, kun... Se tipahti alas. Sinemaattinen pako. Tämmönen Indiana Jones. Ouch. Aina tiputtaa mut alas. Noni, mene. Et sä nyt rupee hidastaa. Ei! Yeah. Taistelun jälkeen tämmönen... Kyllä sen... Joo. Se oli hämäys. Tämä on varmaan viimeinen lauta, mihin olisi pitänyt niin kuin oikealle puolelle hypätä. No joo. Onneksi ei tarvitse tapella sen tää uudestaan. No niin, vaikka nyt.
Yhtäkkiä muuttuu Super Marioksi tämä. Kivasti poukkoida ympärinsä noin paavista tehdyt kivet tai jotain sinne päin. Nyt on ihan hyvin aikaa itse asiassa. Noin. Okei, se oli Indiana Jones. Lianilla pako. No niin, nyt se onnistuu alle 2 minuutissa. Onks tää äippä? Evelyn, mamma? Samat silmät. It can't be. I left you in Madeline's protection for your own safety. You and my heart. What cruel destiny brings you. Onko äiti Templarien puolella? Joo, on. I thought you were dead. Please understand. They would have killed me. Taken my heart. I never wanted to leave you. Rama. Is that it? Has Agathe sent you here to kill me? Please tell me you do not hate me so much. I would not have left. Kill you? No, I came here on my own. Evelyn, the disc can never fall into Agathe's hands. If it did, everything I've been working to find and protect since leaving Nouvelle-Orléans would be destroyed. How do you know him? And why are you so afraid? Long ago. No. I'm sorry, Evelyn. I hope you can forgive me someday. Mama! Aha. Yhy. Ei pelähti pois. Niin, kuka tää kompanimään on?